Tervetuloa uudelle videolle. Ja hei, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin laita ihmeessä kanavatilaukseen. Ja tänään otetaan tämmönen pikku spesiaali tähän näin. Me ollaan Tahkolla pelaamassa. Iso kiitos Tahkolle, että päästiin tänne pelailemaan. Ja meillä on huomenna itse asiassa kisat tiedossa, ja tulee T-Box Crewhun oma video ulos. Mä voin laittaa tähän T-Box Crew tohon kulmaan. Käykää ihmeessä tilaa T-Box Crew kanava. Ja tosiaan, niin kuin varmaan olette huomannut, tänään mä pelaan aloittelijabagillä, eli vajalla bagillä. Ja tää ei ole mitenkään sponsoroitu, tää bagi. Et mä oon ihan ostanut se omin rahoilla. Joten jos mä saan tähän 200 tykkäystä tähän videoon ja 200 kommenttia, niin kommenttien kesken mä arvon sitten sen bagin kokonaisuudessaan voittajalle. Ja maksan postituksen myös sille, jos se on jossain kauempana. Niin nyt hei, nyt oikeesti, nyt sitä kanavatilausta. Tykkäys videolle ja pistä myös kommentti sinne alle. Voi vaikka kommentoida, että miksi just sä haluisit sen bagin. Tahkon Old Corse ja Taka 9, eli aletaan 10 väylältä ja me pelataan punaisilta, koska huomenna täällä on kisot menossa ja mä näytän teille vähän. Me ollaan nyt keltaisen T-boxilla ja mä en tiedä mitä ylläreit tuolla on. Niin tästä voi tulla ihan mitä vaan, mä en yhtään tiedä mitä tulee. Mä en oo pelannut punaisilta varmaan ikinä, kun ehkä kaksi kertaa nyt niinku tälleen aikuisiällä, niin katsotaan mitä tulee. Ja hei, mä en varmaan hirveästi jauha tähän, ehkä jotain pientä jauhamista. Nyt mennään unboxaa toi bagi. Let's go. Ai niin, ja hei muuten sen verran vielä, että mä laitan tohon noin about paljon tää bagi maksaa, niin te tiedätte suurin piirtein, että minkä hintainen bagi on kyseessä. No niin, nyt lähdetään katsoa millainen bagi on kyseessä. Otetaan vielä tää tästä autosta pois ja hei kiitos, että saadaan muuten, kiitos Tahkolle, että saadaan lainaa autoja myös. Semmonen on Course Golf Bagi kyseessä. Kantobagi. Hintalappu kiinni, 299. Katsotaan mitä mailoja täältä löytyy. Ja nyt me lähdetään ihan oikeesti korkkaa tää. Ja me lähdetään totta kai, koska Raffi Golfi, niin me lähdetään Big Boylla. Ja se on on Course tollanen viimosen päälle. Ja kato, tää on ihan oikeesti uusi. Nyt me laitetaan muovit tästä. Peks. Kuin ihana tää on. Kiiltelee kromia. On hieno. S2 lukee, mitä se mitkinä merkitseekään. Ja grafiittivarret on kyseessä. High Lounge lukee Flex R, eli regular varret. Ja pitää ottaa niinku aika rennot lyönnit. Siinä on driveri. Sitten lähdetään kattoo. Meillä on seuraava maila. Löytyy hybridi vitonen. Ilmeisesti kun H5 lukee. Samanlainen grafiittivarsi, regular, ja ei muuta kuin muovien korkkausta. Tältä se näyttää nyt On Coursen S2 Hybrid Metal. En tiedä, ihan hyvän näköinen. Sitten löytyy seuraavaksi pisi rautaa, rauta 5. Voisin kuvitella, että regular varret on tässäkin, mutta nyt on ihan metallia ja korkataan taas. Hyvän näköinen. Joo. Ei tää nyt ihan löysältä tunnu. Reguvarret, mutta rauta 5, seuraava nopeasti, rauta 7, ei tarvi näitä enää lavoittaa käydä, mutta siitä oli näköjään kumit jo tossa ja korkataan sekin tossa valmiiksi. Siisti näköinen kanssa se rauta 7, eli rauta 5, rauta 7, seuraavaksi on rauta 9 ja kondomi pois ja kumit tohon. Ei nää nyt ihan pahimman näköiset raudat kyllä oo, että erään yrityksen konkurssimyynnistä ostettu, jos joku siellä ihmittelee. En mainosta. En kyllä tiedä mitä mainostamista siinä on, kun yritys on konkurssissa. Olikohan mulla muuta. Sitten on tosiaan Sandy, ainut vetkä mikä meiltä löytyy. Ihan tyylikäs läskilapa. Mut nyt löytyy sitten sitä millä tulosta tehdään, niin meillä on putteri, On Course S2 putteri. No niin, sellainen. Ja tältä näyttää. Onks tää nyt mid-malletti vai malletti? Kumpaa tää nyt menee, en osaa sanoa. Aika flatti face on tossa. Tuolta näyttää. En tiedä. Katsotaan, miltä tuntuu. Aika kevyt on kyllä. On kyllä tosi kevyt. Mut ei mitään, hei. Lähdetään vetää. Meillä on kyseessä par nelonen. Joku 234 metriä ja 231 metriä on keskelle greeniä ja driverin lähdetään hakemaan, punaisilta siis pelataan nyt.
koira hyvä vielä. Pitäisköhän sun vaihtaa mailoja, kaveri? Se on keskellä väylää. Ihan hyvältä tuntuu. Vähän löysä olonen, mutta ihan jees. Me ollaan tässä Greenin kantturassa tosiaan päästiin ihan mennyt bunkkeriin, niin mä otan sandvetken tai sandin eli S:n. Ja mä uskon, että tää näyttäisi vähän joltain niinku 5-8 ja 60 väliltä, jompikumpi. Kellon mukaan joku 27 keskellä, niin katsotaan semmonen ihan pieni tuohon. Se oli erittäin hyvä. Lähdetään hakemaan pöydiltä ekalle väylälle. Let's go! Sitten me lähdetään kokeilemaan putteria. Mimmonen on putteri? Putteri tuntuu aika kevyeltä. Ja taitaa olla jotain 34 tai 35 tuumaa. Mä sanoisin, että varmaan 3/5. Pöydi ekalle väylälle. Let's go! Sitten olisi väylä 11, 280 metriä keskelle ja drive otetaan taas käteen ja jos saatais semmonen samanlainen kuin äsken, rento, kiva vetos, vetäsy. Ei mulla mitään haju, miksi se meni. Täytyy kyllä sanoa tohon, että mä en äsken nähnyt mihin pallo meni ja se on keskellä väylää tässä ja oli pikkasen kynttilä, niin 144 metriä jo kellon mukaan. Me menen tänään kellon mukaan nämä mitat, ei mennä kiikarilla, keskellä on siis keskelle mitta 144 ja mä otan rauta 7 siihen, koska seuraa rauta 5 ja musta nyt se on vähän liikaa. Tämä on mun mielestä ihan hyvän tuntunen niin kuin rauta. Lähdetään pikku feidillä hakee se tonne vasemman kautta, niin se on se ollut se mun pelikirja. Noin. Ei kyllä tällä ei kyllä nyt päästy. Kyllä se oli nyt semmonen niinku ihan rehellinen duffi. Duffi oli tämä lyönti, niin eteenpäin. No niin, siinä sitten duffailti ihan raffigolf tyyliin. 70 näyttäisi, 68 kellon mukaan. Tää on sandvetke. Ja jos päästäis riinille. Se oli oikein hyvä lyönti. Rehellinen mielipide tällaisista mailoista, niin ei nyt ainakaan toistaiseksi tunnu mitenkään ihan hirveältä. Skymarksille terveisiä. Nyt on menossa niin sanotusti toinen rundi, tai oikeastaan nythän pelataan 9 vaan, mutta katsotaan vielä millainen hanska on. Terkku jätkille. Tosiaan ensimmäinen putti tällä putterilla, niin sehän oli birdie. Ei harjoituskriini, yksikään harjoitus tällä putterilla. Katsotaan, jos me saatais tää yksi putti jatkuu. Ja tehtäis baari tähän. Ei se kyllä. Se oli kyllä sutta ja sekunda. No nyt oli ryöstö. Ei ollut ansaittu tuplabogi. Se olisi sitten kolmosväylä ja 104 metriä mittasin kiikarilla. Mä otan rauta 9, koska tässä oli seuraava oli 7, rauta 9 ja S. Niin katsotaan miten mä pääsen hyvin mittaa ton mitan täällä. Pat! Pitkäksä se meni. En osannut oikein laittaa sitä mittaa kohdalleen, mutta lähdetään hakemaan paari. Vähän ajattelin tossa pidemmälle mennyt. Ihan ok saa kuitenkin olla. Tässä on kuitenkin raffigolfi kyseessä. Kyllä nyt alkaa haiskahtaa pahasti jo bogilta tämä homma tässä, että ei tää nyt ihan minttusta oo tää peli ollut. Tänään, ei kun eilen ekaa kertaa 2 viikkoa koskin mailoihin. Ei se huono ollut. Vai mitä sanoo Valtteri? Oli hyvä, mut kato näitä maisemia. Kattokaa hei.
Kattokaa, näytäs vähän. Aika mielettömät. Ja nyt me putataan tää poki tästä sisään. No hei, easy bogi! Tää on kyllä taas upeen näköinen väylä. Väylä 13, bar 4, 272 metriä. Driveri käteen, vesi oikealla. Mä lähden tähtäämään isosti vasemmalle. Jos mä vähän annan sille hanaa, mä en oo antanut kertaakaan vielä tähän sen verran löysä tää varsi, niin katsotaan miten käy. Ihan jees, drivin jälkeen 50 metriä matkaa, otetaan sandy eli S käyttöön. Pikkasen meni pitkäksi tää, vähän lähti hottina, mutta tosiaan jouduttiin nyt tähän biitsille rullas vähän pitkäksi, kun tuli greenille alas. Nyt katsotaan miten tää sandy toimii. Vähän kyllä jännittää. Lyhyt matka. Ihan hyvä oli lyönti ja ei tunnu pahalta tällä lyödä täältä. Muistakaa ihmiset, nyt on tärkeä juttu oikeesti. Jos te haette edes palloa, niin teidän pitää oikeesti korjata nämä jäljet täältä. Se on oikeesti tärkeää. Ei ole kiva lyödä toisen jalanjäljestä palloa. Väylän muotoisesti niin poikittain harava, että jos sä jätät sen tälleen se pallo stoppaa tohon, niin kokonaan bunkkeri näin, pelimyönteisesti. Sitten lähdetään tekemään sandy saveä. Ja kyllä! Pari! Let's go! Ja sitten on 304 ja driverilla me pelataan nämä par neloset ja kaikki muutkin. On muuten tiukka väylä, sen mä vaan sanon. Jää. Kuivalle alas. En ole varma, menikö veteen. Tosiaan palloa ei löytynyt. 100 metriä oli lippuun. Mä otan sandin tästä näin, jos mä toivon, että vähän auttais toi raffi tuohon. Taisi olla aika hyvä veto. Kyllä! Let's go! Mikä save, ha? Nyt sitä tykkäystä jää. Nyt on ensimmäinen par vitonen kyseessä. 367 metriä näyttäisi tästä punaisilta kellon mukaan keskellä. Ja totta kai driverilla. Nyt on ihan legitti, niin menin metsään, niin joutuu kyllä ottaa uuden pallon. Se oli parempi. Sitten jäikin kakkospaloavauksella 194 metriä matkaa. Ja nyt päästään ekaa kertaa kokeilemaan tätä hybridiä, vitoshybridiä. Luultavasti ei jaksa sinne asti, mutta pitäisi tuon veden yli mennä, mikä tuossa edessä näkyy. Siihen on varmaan 170 näin mututuntumalla. Lähdetään kokeilemaan. Rehellisesti täytyy sanoa, että mä en näe tonne asti, että mihin se pallo menee, mutta se osuu niinku... Ennen kuin mä pyyhkäsen tosta, niin osu tohon noin. Tosta näkyy. Eli aika keskelle lappaa, vaikka onkin raffigolf kyseessä. Tuntuu yllättävän hyvältä. Veikkaat greenillä. Tosiaan, paariputtihan meiltä lähtee nyt, koska eka pallo meni metsään. Ja katsotaas vähän, miten hybridi vitosella niin toimitettiin greenille. Ja kattokaas hei, tuli jopa backspinnillä semmonen metrin verran taaksepäin. Jos tää nyt on, mä uskon, että toi on mun. En kyllä uskokkaan. Se oli varmaan itse asiassa tää. Ja semmonen muuten pikku juttu, että muistakaa korjata nää divot tiedet. Se on todella tärkeä greenillä. Ihan oikeasti. Se ei ole vitsi.
Jos ei ole kriinihaarukkaa, niin tiitikku toimii oikein hyvin. Vähän pidempi paariputti jäi nyt tähän. Oli vajaa putti. Ihan hyvin on toimittanut kyllä tää aloittelijoiden budderi. Jos Pirkula aloittaa, niin ei se paska voi olla. Kyllä mä nyt laitan tän bokin tästä sisään. Sori, en laittanut. Se on näköjään sitten tuplavoki. Seuraavaan väylään. Se on sitten väylä 16, par 3, noin 130 metriä vähän ylämäkeen tuosta menee. Otan rauta 9 tähän käyttöön ja vedän vähän lujempaa, se feidinä pelataan. Tuli paha kiskastuu ihan hihaa ihan kunnolla. Kyllä tuntuu yllättävän hyvältä vaan toi lyönti. Tää on aika paha paikka. Ihan pieni chippi sänvetkellä. Väärä suunta! Sitten lähdetään seivaamaan paaria. Ei nää punaisiltakaan helppo joukkue, ei osaa pelaa golfia. Ai vitsi, mä olin ihan varma. Oli hyvä putti. Mä kyllä tästä putterista jotakin fiilaan tätä. Fiilaan kyllä tätä putteria. Se on sitten väylä 17, eli toiseksi viimeinen väylä. Par 4, 240 metriä keskelle. Tää voi olla screeni. Jos tulee hyvä drive, niin voi olla lähellä greenille. Mä lähden pikkasen pelaa vasemman kautta. Ja hei, muuta semmonen juttu, että tosiaan näähän on regular varrella. Mun pitää vetää pikkasen hiljempaa tällä. Itellä on sen verran vauhtia tuossa mailan päässä, että pelaa normaalisti X-llä, driverilla, eli X-tiffillä, eli erittäin jäykällä varrella. Tää on aika löysä, eli sit se taas backswingissä tai ylipäätänsä swingissä se taipuu tosi paljon tää, niin kuin näkyy. Niin tää on näistä ehkä niinku, itelle niinku huonontuntuisia on tää driveri, koska tää on tosi löysä. Ja pallohan löytyy mielenkiintoisesta paikasta. Lippu on tuolla. Sänvetke. Ja kokeillaan saada tosta yli. Semmonen muuten vinkki, että tässä sähkö noihin johtoihin osuu, niin silloin saa ilmaisen uuden lyönnin tai pitää ottaa uusiksi. Nyt kävi kyllä harmillinen. Se osui ihan tuohon viimeisimpiin oksiin. Täytyy sanoa, että varautumalla tuntuu kyllä ihan mun mielestä aika yllättävän hyviltä. Aina mikä noissa on, niin se on toi driveri, joka on todella löysä. Ekaa kertaa otetaan rauta vitonen. Siinä meni muuten Karina Kukkonen, terveisiä. Ajoi just rallia tossa, järjestelee noita huomisia kisoja. Rauta vitonen, pikku pantsi tuohon. Raffi golfi, aika raffi meininki jatkuu. Sändillä lähdetään chippailemaan tästä eteen. Pitäis kyllä tää paari melkein laittaa aika lähelle. Huono chippi oli. Nyt laitetaan tää bogi tästä sisään. Ei olla edes vielä päästy greenille asti. Kyllä tää aika rankkaa ollut. Vajaaksä näitä putteja ei saisi jättää. Anna kunnon tuplabogi. Yritetään! Sieltä tulikin äsken kommentti huutelu tästä par kolmesta. Pitäis kun on greenille draivaa, niin lähdetään vetää driverilla ja totta kai me yritetään sinne mahdollisimman pitkällä. Mutta on tästä vielä kellon mukaan kuitenkin 412, niin eiköhän me laita greenille. Kamera vieskii naureskelee. Nyt lähdetään kyllä siis slicea pelaa. Mut mä annan sille vähän kakkulaa.
Oli liian suora lyönti. Oli. Se on siellä. Greenillä! Nyt kävi tosiaan nyt sellainen, että käytiin katsoa sitä palloa. Mä en löytänyt. Varmaan 10 minuuttia etittiin. Nyt vedetään sitten uusi pallo ja katsotaan, että tää löytyisi. Valtteri meni tonne jo. Se oli taas aivan suora. Ei tullut mitään slicea. Kädi kertoo. Tästä toi koivu tos, niin pieni feidi siitä tohon ja se on keskellä latua. Ja... Ai hybridillä. Hybridillä. Paljon näyttää kello? 2.30 eli joo. 30 metriä jää lyhyeksi. Niin, 30-40 metriä. Se jää siihen keskellä latua punkkerin oikealle puolelle ja se on siinä. Selvä. Näillä mennään. No niin, näillä mennään. Aika syvällä raffissa. Ja voin onnitella, se oli suunnitelman mukainen. Se oli justi se näin. Kiitos. No niin, kädi oli oikeassa. 68 metriä sändillä vedetään ja toivottavasti päästäisiin mahdollisimman lähelle lippuun. Tässä on tarpeeksi lyöntiä taas. Ihan ok vetä. Mahdollisesti viimeinen lyönti tähän videolle. Näillä mailoilla. No ei se viimeinen ollut. Sitten loppuu vielä, laitetaan fiilikset raudoista. Niin mun mielestä raudat tuntuu aika hyvältä. Putteri ehkä näistä parhaalta. Ja driveri huonommalta, eli ihan liian löysä itselle. Ei pysty antaa mitään niinku. Tulee niin vahvasti takana se, että sitten se mailan pää siellä. Mutta tosiaan, jos olet nyt katsonut oikeastaan video loppuun, laita kommentti tuohon, laita tykkäys. Ja kun tulee 200 täyteen, niin mä jaan tuon golfbagin onnekkaalle voittajalle. 200 mitä? 200 tykkäystä, 200 kommenttia. Muista, molemmat pitää täyttyä ennen kuin mä alan jakaa tätä bagia. Ja siihen on mä annan viikon aikaa. Eli ensi viikon maanantaihin mennessä. Niin pitää olla nämä kaikki täyttynyt. Muuten sitten tää kuitti. Mut hei, kiva, että katsot videon loppuun ja muista tilaa kanava ja paina tykkäystä ja kommenttia. Ja se on seuraava video. Se on moro!